No niin, tervepä vuonna. Nyt mä tänne Laavulle päin on menossa. Eilen kuuli kaivinkoneen ääntä. Ja täällä on sellainen meteli kuullut nyt se mitä täällä on tehty. Meinaan laittaa nyt tänne valastuksen. Tässä kulkee niinku latu. Talvella latu. Tämä latun pohja on tasoitettu. Tuo mennä nyt tuonne Satulinnaan tai sitten tuonne. Tuo on semmoinen polku mikä menee Satulinnaan tehty aikaisemmin. Mutta tuolta päin sitten menee toinen tie tuonne Satulinnaan. Joo, tällaista täällä on tehty, joo, tasoitettu tätä pohjaa. Tämmöstä. Joo, mikä siinä on 10 metriä. Olisiko joku 50 metrin välein pylvät, valopylvät. Onhan se että kunta tällaistakin tekee, satsaa tähän liikuntamuotoon niin hyvä se on. Kun ei täällä kunnassa oikein muuta enää ole. Palvelut täältä on viety kaikki pois melkein. On täällä vielä terveyskeskus, apteekki, Mikkeli sivuapteekki, yksi koneliike, S-marketti. Mutta nyt muutama nyt kesäaikainen ravintola on nyt mitä ruokaa saa sen puoleen. Siihen on satsattu kun mökkiläisiä paljon. Joo, no useamman päivän täällä myllään tehneet täällä perusduunia. Tää olikin vähän niin kuin heinättynyt ja se ei oikein ollut tää semmonen. Nyt se on liipattu. Mursketta tänne on tuotu ja niin poispäin. Jatketaan tuosta vähän ja päästä kun me kävelee tuonne Laavulle päin. No niin, jatketaan taas. On tullut aika pitkälle. Tää on tehty ihan tänne liipattu. Ja vejetty piuhaa. Sähköpiuhaa. Ei tuokaan ihan ilmasta ole. Kyllä se maksaa. Jos se saa vaikka jostain rahoitusta tähän. Jostain EU:sta. Tähän liikuntaan. Jostain muustakin en tiedä. Hyvä se on tällaista tehdä. Tuolla olisi hyvä ensiharvennuskohde, kun pääsisi tekemään. Mielenkiintoinen. Olisi sitä tuollaista tehty, niin siinä on se kun siinä näkyy, että se työn jälki on mulle sit kun sitä katsoo, niin se on hienoa. Ja kun ne menee tuosta kirkonkyläänkin pitkä lenkki, se lähtee tuolta urheilukentältä, se menee tuolta kertaa helvetin pitkä. Ne on sitä laajentaneet.
Siinä on Satulinna. Kaukomaat. 2,1 kilometriä. Se menee tuolta, mistä mä äsken näin. Tuosta menee Hirvesalmeen. 0,2 kilometriä Laavulle ja Järvensalmi 1,4. Joo, ne laittaa nyt valastuksen tuonne asti tuolta. Ei siinä mitään. Tultava talvella hiihtämään, jos on hengissä. Jatketaan taas. Joo, 2 maastopyöräilijää meni tuonne. Tähän viime syksynä jo. Tässä on niinku parkkipaikka. Jos Laavullekin menee, niin voi jättää auton tähän, että pääsee ajamaan. Tulee tuolta Kirkkokylältä esimerkiksi. Sellaista. Minä nyt tuonne Laavulle tai nyt lähteekään. Mä käyn siellä joku päivä paistamassa makkaraa. Nyt tuo metsäpalon varoitus oikein suositellaan. Vaan tulee vesisatteet, niin miettii tulta tehdä tuonne. En ole käynyt siellä. Olen käynyt Laavulla monet kerrat, mutta en ole ollut makkarapaistossa. Ei tästä ole kuin sellainen missä mä asun, niin 0,5 kilometriä matkaa. Ei sen pitempää. On se hienot kunta satsaa tähän liikuntaan. Loppuuko tämä niin iso, sillä iso investointi ole kumminkaan. Aina ne maksaa. On se ihan hieno homma. Tänne voi sitten joskus tulla maastopyörää. Joo, ei tässä sen kummempana, niin minä lopetan nämä kuvaukset tähän. Terve vaan.